I see. Oh, you went in. I don't think I was it. Or you. Yeah. Shadows traveling. Yeah, good man, okay. Abaste. Se on kuollut jo. Onko Cypher? Missä meidän Spike on? Spike! Ja lähti kaikki sieltä saitilta. Se olikin ihan... Tuo Spike tehty yksi saitilta. Mitä tapahtui? Näittekö te? Mä katson tuohon kolmen yksikään. Toi näytti siltä, kun se olisi ampunut tuon kulman läpi tuon vitun pikkupistoolin. Joo. Mitä persettä? Koska mä vaan... Mäntti. Mä vähän haluaisin niinku mennä B-alle, mutta ok. No, jos me kaikki mennään, niin sit se... Kyllä ne sit... Ei jaksa. No. I'm saving. Ne ei saa abilitee, jos ne ostaa Marshallin. Mä tässä kohtaa laittaa, että I'm saving. Oh my god, kolme. Mennäänkö B:lle? Oho. Muun saitli. Sori, mä oon vähän myös. Tappakaa se saakin. Voi vittu. Spike down A. You fought well. Mulla ei hiili. One enemy remaining. Reis oli midis. Varmaan kiertää. Anta se on vieläkin. Eikö sillä ability? Lähikää pois, lähikää pois. Okei. Ne ostaa noin niinku yhtä samat aseet kuin me, niin niillä abiliteillä ei pääse esimerkiksi yli tosta. Ah, joo. Ota. Missä se on? Bebu. Okay. Bee. Niillä on ihan vitusti rahaa, niillä on oppirahat. Kolmeen oppirahat ilman sijaintiin. No joo. Me tarvitaan flash tähän. Laitan flashyrän. Mene. Mä kun tää paska tuli mun tielle. Sehän tuli juokseen muuten. Vittu. Ja siellä olis tuo. Mä sinne kiinni Laittakaa joku sinne linkkiin, niin mä käyn ylös. Laitetaan yksi breachi. Last player standing. On molemmat. Ei kun kaikki linkissä. Oho. Laita. Ihan turhaa biisi. Nyt on kolme. Stand tall. We are Valorant. We are fighters. Katsoinko äsken kettu sinne linkkiin? Joo. Voi katsoa toi Osiris katto taakse. Sitten mä melkein kuolin sen jetille.
joka jätti. Kuka vittu se oli? Cypher? En mä tiedä, kuka. Varmaan Cypher. Eiku Cypher oli Saitin elos. Mä oon niitten omen. I am everywhere. Pitäis muista oikeesti yrittää tähteä tohon päähän tuolla Guardianilla, kun ei se tee paljon mitään, jos mä ammun. Joo, 6. Cover, Omen oli minis, Cypher on minis. Tota, meidän pommimies on koko ajan tuolla, niin ihan turha tässä on. Niin yritetään mennä tuonne saitille. Go, go, go! Mä tunnen siitä, niin ei. Linkistä tulee. Aa, linkistä. Se pääsee saitille, niin mä pääsen kyllä sulkeen sen. Se on 17. Mä ajattelin mun hiirästää vitu pohja irti. What? Saatana. Onko se osu tohon vitu? Ah. One enemy remaining. Vittu. Oi. Tää liikkuu ihan sikaa, kun tää ampuu. Joo. Mä ymmärrän, miten se osuu. Se on OV-pelaaja. My advice, don't get shot. Tää oli se kitimaki aseen. Joo. Mä tiedän, että Omen on jotenkin piikannut 4 kertaa putkeen tolleen. Nyt mä tiedän, miten se niinku piikkaa. Niin mä vaan pidän sen crosshairin siinä. Ja se tekee saman piikin. Cut their walls down. Sitten mä vaan ammun sen. Shutting them down. They're suppressed. Caution. Se ei tehnyt samaa piikkaa. No tuleeko se reissi nyt sieltä? Minä näköjään peillä. Eikä se tulikin sieltä se flasi yli. I know exactly where you are. Last player standing. Ei voi haastaa tuolla lailla liikkua ampua Marshallille. Suoraan tuo trapwire. Plänttää, idiootti! Ihan vitu sama, plänttää! Oh my god! Mitä sä teet tää 11 OP, mitä sä pääsee nää plänttää? 30 seconds left. Lähet reteikka 1v4. On siellä, kun se laittaa sen vitu pläntin sinne. Mä oon saanut 300 rahaa, oi vittu. No more. Ja tossa on 200 raaksin näytön puolen. 10 seconds left. Stealing sight. Go. Nyt se on itseasiassa voitos. No ei enää. En pii vaan jäädä eloon, no siellä toi on voitos. My power does not ebb. Ask for aid. Mutta se ei saa sillä loose bonusta, mikä on 1500. Kun splantti, eli yhtä 1800, niin se missaa sen. Ja itse asiassa, koska splantista tulee kaikille 300, niin se on heti jo 3000. Mitä? 3500 ja 3000. Kill my copy. Ja 3300. Suppressing. Noin niin vitu vähän OP, se oli vaan se. Mitä tekee tolleen? Ah,
Älkää lähtö kaikki sinne. Joku pitää katsoa meidän spawn, niin sieltä tulee ove. Ja linkistä tulee joku. Linkki! Katsokaa sinne! Jumalauta, siellä näkyy kaksi tyyppiä. Mavni, mikä tyyppi. Last player standing. Oh my god. Ehkä ne ei saa se. Ehkä saa. Oi! Se olisi ollut yli millisekunnia aikaisemmin, jos saanut tän. Ala, sain uuden reini. Niin kohtaa, kun sinun näkyy minimapissa kaksi tyyppiä sieltä linkissä, niin ei ole enää ketään muuta elossa. Omen tulee se, että meidän takaa, kun se heitti sen blindin. Reikä seinässä. Miksi toi omen ottaa ton koko ajan? Niin, raskasit lopulta antoi se mulle. No ei, kun se kuoli. Vai antoi se? Ei, kun se antoi se mulle ennen sitä. Nyt sieltä piikkas saakin, että piikkas ihan erilaisesti. Paskaa. Reloading. Haluatko joku aseen? I need a drop. Ei saa, no siinä. Mä voin ostaa sullekin aseen. I need a drop. Joo, tässä. Jompikumpi ostaa. Can someone get this? Thank you. Oi, mä osuin sen breachin 101 smokin läpi. Mä en tiedä, mitä saa toi osuus tuohon hommin. Mä vittu haluun mennä tonne. Miks toi laittaa ton smoken tohon? Missä se reissi? Onks se siellä vitissä? Joo joo, B-link. Linkki on kakattu. Kaikki otti kolme, että nyt siellä sai. Nyt pitäisi sitten wanderaa. Tää kamera on. Nyt tää nähdään. Oi hienosti! Lataa ei! Cypherilla, mut Stinkerillä. Activating kill mode. Niin mutki. That's a joke. Kill mode is default. Gotta go! Sillä on ihan vitusti rahaa. Reloading! Tauks ne sun pitää näyttää aika eteen, jos sä oot flashää, ellei toi keijo flashää. Se ei näytä flashää. Aha,
tulee. Reloading. Se mitä tää tekee? Flashbang. 30 seconds left. They're suppressed. There. Last player standing. Mitä sä teet, Keijo? Vitun puuro. Kaikki ampuu sieltä ja juoksee sieltä. If I power down, restart me. You need me for scrap, I'll kill you. Voi voi. Voin nostaa sulle aseen. Ei tarvi, kun ei kukaan. Let's go! Meillä on vaan omenia, kun ollaan sit voittu. Mä enää mennä täältä vähän tämmöset. Force häppäillä. Kurkkaan, mä asuin siellä missä 101. Ai ai, ehkä joku vai sinne. Watch your eyes! Spike down A. Vittu, mä en vittu osu mihinkään. You want me serious? You got it. I need this. Oh, toi on me vituttaa mua niin paljon. No ei lähellekään niin paljon kuin tuota Keijo. Tai toi vitu Keijo. Juoksi tänne sideille ultilla, kukaan ei ollut siellä. Mä ostin sille. Oikein. No vittu, sillä on shorti ilman mitään. Parasta jäädä jokin kykki. Supussa on tonne midi. Ok. Sulla treidaa mut, jos joku tulee. Onks tää on kamera? Rikoitteko se kamera? Joo, mä rikoin. Joo, emme mennä tän tilanteen. Last player standing. Spike down B. Nyt joku vittu nyt pushaa mua, jompikumpi. We turn to dust. 30 seconds left. Mikä intuitio, näettekö mikä wallhacki? Käännyt just oikein se aikaa. Hyvä. Viro Reignited Trilogin saisi nyt 13 euroa. Oi, mulla on se kyllä. 10 seconds left. Mä just mietin, että pitäisikö se ostaa, koska mä haluun sen jossain vaiheessa kuitenkin. Kannattaa, se on tosi nätti.
Last round in the half. Either spend all your money or give it to me. Good cause either way. Trust in my healing. Here we go! Spike down, mid. Your duty is not over! I let go for a second. Next one. Perse. Scatter! Varmaan kannattaa suoraan siihen niitten eteen tota. Switching sides. Execute. Reportaako toi sana vittu F5Gs? Jep. Joo. Tighten out defenses. Muista edelleen, kun me voitettiin se, kun hän oli 12-1 ja sitten voitettiin se kuitenkin. Cypher removed. Jep. Mid. Kaksi tapahtuu. Miks täs mukeet? One enemy remaining. Oikos toi Keijon pelaaminen näyttää siltä, että sä pelaat niinku tätä peliä ensimmäistä kertaa? Ehkä se pelaa. Se on jonkun muun tili. Onko se on ton Osiriksen kanssa? Niin. Ilman mitään kommunikaatiota, mikä näki meille. Niin, niin vittu sanoi, että se osti vittus. Se myi kaiken. 30 seconds left. Ja osti sitä aikaa. Ei tän Amy. Mä oon tosiaan kerran julkaista, että ei tähtä kyse. No smoke. Ei oikein, se näki vielä missä... Voi vittu. Se vielä näki, mistä se tremor tuli, ja se näki ihan koko ajan, että se ei voi tulla siitä oikein. Mä ymmärrän, kun se kattoo sen oikein. Niinku, mä en ymmärrä, mitä täällä on 18 tappoa. Niinku kaikki nää tapot on tälleen niinku, että oho. Omen, you're not even winded. You sure you're human? Ainakin nyt se voi olla niinku pelaa aggressiivisesti. Mut ilman sitä spikea, kun ei meillä ole enää spikea. Jep. Sentää. Kerrankin jotain hyvää puolustuksessa. Jep, kerrankin jotain niinku mikä niinku ei haittaa meitä muut. Ainakaan tulee alle. Joo, voin katsoa tää hetken. Me vaan tosti. Tää Venäjäs, jos toi omen kuolee. Linkki. Oho, Crybaby sai tapo. Someone's A. Älä kurkkaa sinne, Crybaby.
remaining. Ei, se olikin Stinger! Vittu, mä oon Marshall. Kai se on Marshall. No joo, ota tässä Spectre. Kiitos. Tuli ottaa sitä Spectreä. Jos joku muu olisi halunnut Spectren. No mä katsoin... Oho, miks mä tän tuon? Mä katsoin siinä, että se pinkki musta sen, niin mä katsoin, että se oli toi... Vandal. Se... Ei... Ku... Spectre. Mut se oli oikein Stinger. Onks pinkki mustasta vaan Spectre? No mun mielestä. Enemy down. Ihan liikaa. Vittu se osui mua! One enemy remaining. Mä osuin neljään tyyppiin. Don't get shot. Human brains are hard to... Mä saan varmaan ton kiinni. Tarvitsi joku jotain? No, pelissä. Kiitos. Se on neljään tyyppiä. Sitten toi tulee silleen, brrrr, minäpä osun näihin kaksi kertaa, niin minä tapan nämä. Skyrtsi, skyrtsi. Hei. No noin, tää Marshall oikeesti, musta tuntuu, että se on joissain tapauksissa paljon parempi kuin tää oppi. Mennätkö? Miks tää tuli tähän kanssa? Ampuu niin paljon nopeen. Perse. Apua! Näkyy kolme! Mä lähdin jo tänne. One enemy remaining. Spike down B. Flawless. Ne lähti kaikki flänkki. Kiitti avusta tää saiti. Tapotette se saa niitä. Se saa yhden. Mä ammoin tätä päähän. Oikein. Ei käy, nyt tää on 8-8. Hei. Mä saan, we won't win. Vielä kapsi kirjoitettu. Mikään nousu. Mä oikein tiedä, onko te puolustus vai hyökkäyspainotteen. Riippuu. Se riippuu tosi paljon siitä ekasta taposta. Tai niinku siitä ekasta niinku tulitaistelusta. Pitäisikö surrendera? Haluatais makseeks? Täällä on A:lla joku. Kanssa. No, midissä on tosi paljon. Session, please. Healing you. Reloading. Tulee nyt, tulee säteen, tulee säteen. Joo, joo. Kuolla. Toivottavasti ne ei nähnyt, mihin se meni. Nyt ei ole yhtään parempi paikka. 138 on meni. Last player standing. Spike planted. Sä laitat sen kamera siihen. Joo, mä tiedän. Mä katsoin, oliko se tossa. Nyt tuli viemäri roppa. Jep. Listen up. Kill them before they kill us. Mitä toi haluu, toi haluuks sä nyt, toi on menet? Mä en tiedä mitä se haluu, en ois vitu venäläistikin tiedä mitä ne haluu. Jotain se. Vittu!
I know exactly where. Impostor kill. Reloading. Miten vitussa mä missasin tuon? Tuot samasta puolelta. Mä teleporttais sinne saitille. Spike. Joka vielä tänne, ei, vielä, ei hetkiä tarvitse katsoa sen. Ne molemmat siellä. Oi. That's the ability workout. New fight, new tactics, keep it fresh, yeah? Niin sä tous siinä kuvaajat. Noiden Sagema hyppäs tuolta kulman takaa tuolla kesken minusta. As one. Sä heitit sille mun hidastukseen. Off your feet! Mä jää siihen, että tulee toi juttu. Takaa tulee, koska... Toi vittu ei osaa mennä mistään. Mitä tästä flashystä toi vittu? Keijo laittoi flashyn mun eteen. Bashed off, ka-ching, little skrrr, then we're done, yeah? Olisiko jollain lupa raustaa mulle? Ei. Asetta vai? No tuo lo meni edessä hatassa. Forward! Se varmaan ostaa. Tuskin. Se lähtee nyt shorten kanssa poissa. Ei oo tää. Joo. Ai tää vitu kun meni vitu jää tonne kurkkaan ton vitun shortilla. Ah. 130 bridge. Taakse. Vähän kurkin joo. Mikä on ne meille? Näet sä siitä ihan tuossa okei. Mä lähden tästä tuonne veteen. Oi vittu, se on siin takan. Tosiaan vesi tulee. Vesi tulee sosiaalikään ihan just. Tästä meni takas. Kiertää sun eteen. Älä juokse, mulla se palsit. Sotulkaa. Eikö se on siellä niinku toisella puolella? Aa. Ja luulee, et se menee sieltä veden puolelle. Ei, se tuli yli. Omen on saanut tapon viimeks. Mikä roundi? Match point! Vittu mikä sitten kohtaus. Jep. Vittu se onnistui just tulla siihen silloin, jep, kun mä katoin pois. Jep. Mä katoin sen niin monta kertaa. Koska kun se juoksi oli kovalla alustalla ja tossa ei oo kovaa alusta, ellei se ois ihan sun takana. Sit se varmaan juoksi siihen ja lopetti just ennen vettä.
on 16 assistia. Fight! No, no taas täällä pysiikin. En oo varma. No, huomen kattoo linkki. Mä oon sekin lähti menee. Vai on? En mä ainakaan me kattoo, just katois. Mä trollaa. Fire in the hole! Mä oon täällä kuuluu ääni. Gotta go! Keijo saa ton yhden vitu reitin. Miten mennä tonne vitu veelle? Spike planted. Vittu! One enemy remaining. Missä se spike on? I know that I am by your side. Vaikkapa. Mulla ei oo ku vandaa tässä. Ottakaa joku se vandaa. Ei tarvi ostaa minkään vaan. Ei, Ome sai tapo. Claw through them. Mä en saanut siitä hidastuksesta. Mä en vissiin osunut sen sitten. Attempt. Joo, men kuoli. Spike down mid. You will not kill you. My ally. Miksi sä menet sinne? Here. I know exactly where you are. Tiedän, että me tullaan täältä. Näkyykö joku? Ja ne on kaikki täällä soittaa. Spike planted! Ja katso oikealle sit tohon veteen. Cypher kävi siellä käy. Menkää ottaa kun spikki, menkää kun tuu spikki, mulla on kulma. Ei oo enää. No. Varmaan se osaas tehdä ton vitu flashin, mikä persmyyrä. Tiesit, se näki varmaan vilaukset vaan missä mä olin. Mä kato, mä spawnasin tälleen. Ai vaan pitä vittu. Puoliks äsken? Mulla olis myös tota... Ulti ehkä, mä mieluummin ulttaa. Niin, ja sit sulla kato... jos sulla nyt jo operaat, niin saattaa sulla seuraa kerran jo operaat. Ihan sama hävisi tai voi. Niin. Tuli tän taakse, tuli taakse, taakse kerttu! Aa! Sä kuuntee niitä ääniä. Rest. Oi. Mä tiedän, mikä toi... Tää saitin. Come on, let's go! No you don't. Nice. Oi. Lataa jo. Ruusu. Ei oo, ne molemmat on siellä ruusu. Näit kaksi. Ne molemmat on kaksi elossa vaan. Eikä tarvitse katsoa minnekään muualta. Oi. Hyvä, piiloo, lataa. Team A. Kurkkaa sinne, kun se menee kurkkaamaan. We did that. Lola, I know you'd be proud. Siinä mun oppi. I'll survive a dent or two. Can't say the same for you, fragile humans. Haittaa, mulla on kyllä oppirahat.
co-opin vai? No vaan, voidaan tuplauppaa tässä. Tai saat oppaa yksi, voi katsoa linkin. Riippuu mihin toi omme menee. Jos toi omme menee linkkiin, voi tuplauppaa. Jos se omme tulee tänne, niin sit... Näyttää siltä, että omme... No kyllä se menee sinne. Se tajus. Oh, taitaa olla A. Nyt kuulostaa vähän siltä, että miten lähestymistapa oli. Ei, se oli vaan toi Keijo. Joo, mutta se Keijo heitti sen jutun siihen juttuun. Mennäkin on menee. Laatu sama. Me varus, mulla on kulmasolla. Mulla on kulmasolla, vai tehdä. Se oli ihan vitu superkuollu tos toi omen, joka teleporttas tohon. Missä se Age oli? Se on ja laittoi itteensä tonne seinän väliin. 30 seconds left. No, ihan sama kohde. Se lähti sama. Tänne. Onks meis paikki tää? En mä tiedä, mutta tuli tänne. Sit se on varmaan tuolla Sakella. Tää se juoksee, se menee mielistä tonne peille. Okei. Okay. On varovainen. Koska me ei tarvi vaan hidastaa vähän, niin se saadaan. 10 seconds left. Ai. Spike planted. Watch your eyes! Nice! Saanko me ottaa? Ei se oo mitään merkitystä. Niin. Mä saan siitä yhden defiusin. Ei se oo mitään merkitystä. Ah, okei. Okay. No. Spike's dead. You're welcome. Mulla on 17. Mulla ei enää näitä assisteja, kun niitten breachilo tappoi. Mulla ei oo vallia sit, eikä resse enää. Mulla ei oo oppia enää, mut eipä sen hyvää. Mä ostin opin. Mä tapoin 3. Ne varmaan ehkä tulee B:lle, koska ne varmaan luulee, että meille oppii. Ne ei tiennytkään, että mä olen niin idiootti, että mä ostan opin. It's all about mind games. Don't hold back! Mä ihan se pyllyskin. Näetkö sä ampuu? Tän. Taitaa kuulee olla taas A. Ei kuulu vielä mitään. Mut jos se alkaa ampua sinne, kun se oli heittänyt sen paskan. Mut siinä ei näkynyt ketään. Joo, ei näkynyt ketään. Ne varmaan on spawnis, mutta pelataan vaan hitaasti. Vittu, kun toi ome lähtee kuitenkin vittu haahuilee. Joo, ota se haahuilla. Koska niitten omeen käyttänyt vielä mitään abilityä, mä en ainakaan nähnyt mitään. Okei, nyt tänne tuli kamera. Mene vaan tosta vähän kattaa. Joo, se vuoli. Wow, spike planted. Oliks se A? Joo, täällä ollaan. Teillä on kovat. Se kabis, ruusu, treidaa se. Hyvä. No, wait. Hyvä. Reloading! Ei. Mulla on kulma. Mulla on kulma joku ottaa. Mä ammun yhden paskaa kaks. Joo menee. Defenders win. Tää team toi Keijo. Mulla ei enemmän assisteja kuin silloin tuplasti tappoi. Varmaan nyt ne voitti. Mulla on kuitenkin 17 assistia vähemmän kuolemia. Report for homophobic comments. Täydet expat, 5100. Holy shit. Oi, mua on ihan vitu paljon korkeampi kuin me on mennyt. Mennäänkö vielä?
Mun puolesta.